kaikki tarkastuslistalla on tärkeää. Ja kaikki asiat tarkastuslistalla on tärkeitä. Ja kaikki asiat tarkastuslistalla on tärkeitä. Ja kaikki asiat tarkastuslistalla on tärkeitä. Joo, mä tiedän. Joo, mä tiedän. Joo, mä tiedän. Ja mä tiedän. Joo, mä tiedän. Joo, mä tiedän. Joo, mä tiedän. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Aloitetaan kaikesta tarkastuslistalla. Tarkastuslistalla on tärkeää. Joo, kaikki asiat tarkastuslistalla on tärkeitä. Joo, kaikki asiat tarkastuslistalla on tärkeitä. Joo, mä tiedän. Joo, mä tiedän. Joo, mä tiedän. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Joo, mä tiedän. Joo, mä tiedän. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Mä olen humanisti. Mä juoksen kymppejä. Juoksen kymppejä. Mä olen Trump-fani. Mä juoksen kymppejä. Ja mä tiedän. Joo, mä tiedän. Ja mä tiedän. Mä olen humanisto. Mä juoksen kymppejä. Juoksen kymppejä. Mä olen Trump-fani. Mä juoksen kymppejä. Juoksen kymppejä. Mä olen Trump-fani. Mä juoksen kymppejä. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Kivikengessä on liiketoimintajohtaja. Liiketoimintajohtaja Jeipe. Ja kaikki asiat tarkastuslistalla on tärkeitä. Joo, kaikki asiat tarkastuslistalla on tärkeitä. Joo, mä tiedän. Joo, mä tiedän. Joo, mä tiedän. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Ja mä tiedän. Joo, mä tiedän. Ja mä tiedän.